Hei, nimeni on Martin Johansson. Olen ohjelmistoyritys Mercuran perustaja. Käytätkö Microsoft Business Centralia ja myytkö monimutkaisia tuotteita, ja oletko siksi etsinyt tuotekonfiguraattoria, jota voisivat käyttää joko sisäiset myyjät, jälleenmyyjät tai jopa loppuasiakkaat? Siinä tapauksessa tämä video saattaa kiinnostaa sinua. Olemme Mercura tehneet vakio-ohjelmiston tuotekonfigurointiin, jonka voit ottaa käyttöön täysin itse, mukaan lukien hyvin monimutkaiset säännöt ja hinnat. Tässä tapauksessa olen tehnyt tuotekonfiguraattorin kuorma-autolle. Ohjelmistomme integroidaan Microsoft Business Centraliin. Näin saamme toisaalta tuotteet Business Centralista, mukaan lukien perustiedot, kuten hinnat, kuvaukset, nimet, tuotenumero, kuvat ja jopa asiakaskohtaiset alennukset, ja toisaalta, kun konfiguraatio on tehty, siirrämme koko materiaaliluettelon oikealle asiakkaalle myyntitarjouksena tai myyntimahdollisuutena. Kuulostaako tämä sinusta kiinnostavalta? Lähetä siinä tapauksessa meille sähköpostia osoitteeseen info@mercura.io tai lue lisää integraatiosta verkkosivuiltamme mercura.io. Odotan innolla yhteydenottoasi. Kiitos.